Moikka kaikille ja tervetuloa tähän osuuteen. Tämä on MOVEn viitosjakson osuus ja meillä on kiinnostava aihe tässä osuudessa. Me puhutaan tulevaisuustaidoista MOVEssa. Ja mä oon kauhean iloinen, että me saatiin tämmöinen aihe tänne, koska ylipäätänsä tulevaisuustaidot on edelleen hyvin harvinainen aihe tarkastella. Saatiin, että sitten tällaisen MOVE-aiheen yhteydessä. Mä oon psykologi Satu Lähteenkorva ja olen taustaltani oppimismotivaatiopsykologian tutkija ja toiminut koulumaailmassa 20 vuotta opinto- ja koulupsykologina. Ja niiden kautta tarkastelen sitten sitä, että miten me MOVEssa opitaan ja miten ennen kaikkea tulevaisuuden näkökulmasta niitä mahdollisuuksia se tarjoaa. Mä olen nostanut tähän muutamia tulevaisuustaitoja nyt esille. On paljonkin viimeisen varsinkin vuoden kolmen aikana ollut esillä erilaisia tulevaisuustaitoja, mutta mä nostan ehkä sellaiset, mitkä mun mielestä niin kuin tavallista ihmistä, jokaista ihmistä koskettaa. Ja ensimmäinen niistä, mistä mä puhun, on tämmöiset kompleksisuustaidot, eli systeemisyysajattelu. Tarkoittaa sitä, että ihminen oppii hahmottamaan kompleksisia ilmiöitä, asioita, oppii jäsentämään niitä ja tarvittaessa sitten liikkumaan tasolta toiselle. Mun oma ammattini on mielettömän kiinnostava maailma tämmöiseen kompleksiseen ilmiöön nimeltä ihminen. Ihminen on kompleksinen ja valtavan kiinnostava ja koskaan me ei jotenkin saada niin kuin ihmisyyttä valmiiksi pakettiin tai sillä tavalla, niin kuin, että jotenkin ymmärrettäisiin kaikki. Ja se on kiinnostavaa. Ja sen takia MOVEssa silloin, kun ihminen on itsensä äärellä, toisen ihmisen äärellä, vaikka on tai olisi kehon kautta, niin silti me ollaan ihmisyyden äärellä. Aina se, että miten me koetaan se tilanne, mitä me tavoitellaan siinä tilanteessa, mitä me opitaan siinä. Eli minkälaisia ajatuksia, ajattelun ajattelua, tunteita ja muun muassa tunteen säätelyä siinä tapahtuu tai ei tapahdu. Ja nämä on niitä tulevaisuustaitoja. Yksi sellainen tulevaisuustaidon alue on se, että lapset ja nuoret ihmiset oppivat ymmärtämään mahdollisuuksia. Mä itse olen toiminut pitkään elintapamuutosvalmennusten parissa ja nähnyt sen, että ihmisillä on hyvin kapeita ja jopa vangitsevia käsityksiä mahdollisuuksistaan, omasta minuudestaan ja varsinkin kehon ja liikkumisen alueella. Ja me jokainen tiedetään terveyden ja hyvinvoinnin näkökulmasta, että käsitystä itsestä voi ja kannattaa muuttaa. Ja silloin, kun me tutkaillaan omia rajoja, omia taitoja, niin siinä ollaan myös aikajänteellä katsomassa sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia mulla on tässä esimerkiksi kehittymisen alueella. Mutta me tarvitaan niitä pysähtymisen paikkoja, jossa me voidaan pysähtyä esimerkiksi omien taitojen tai oman kunnon tai kehon alueelle, koska ainoastaan pysähtyessään ihminen näkee tarkasti. Eli tämä 3P:n sääntö, pysäkki, perspektiivi, patistelu tarkoittaa sitä, että meidän kannattaa pysähtyä, jotta me nähdään tarkasti, jotta me saadaan olennaista perspektiiviä asioihin. Sanotaan vaikka nyt oma kunto tai ketteryys tai koordinaatiokyky. Että me nähdään, että missä mennään nyt ja miten se on kehittynyt tai miten se voi kehittyä. Ja silloin tulee se 3P-patistelu. Me osataan patistella oikeita asioita, kun me ollaan ensin uskallettu pysähtyä. Pysähtyminen on epämukavaa ja sen takia me ei kauhean mielellään pysähdellä. Ja koska meidän aika on hedonistinen, niin me ei myöskään siitä syystä kauhean tavoitteellisesti pysähdytä. Mä usein sanon, että meidän aika on mekanistinen, se on hedonistinen ja ennen kaikkea individualistinen. Eli yksilöä korostava. Ja näistä syistä johtuen usein kaikki mittaamisen tilanteet, kehosta puhumattakaan, tuntuu äärimmäisen vaikealta ja epämukavilta, koska me ollaan pilkottu mekanistisessa maailmassa kehoa ja mieltä. Ja hedonistinen ajattelu kasvatus- ja koulutuskulttuurissa on vahvistanut sitä, että meidän lapset ja nuoret ei ole oppinut kahden taitaviksi tunteen säätelijöiksi, tai ehkä niin taitaviksi kuin olisivat voineet. Eli me ollaan vähän turhaa laimennettu pettymyksen kokemisen tiloja ja tilanteita.
Voi olla, että meidän aikuisten omasta väsymyksestä johtuen. Eli me ollaan pehmennetty sitä, että miltä paha mieli tuntuu. Ja silloin myöskään ei opittu säätelemään niitä tunteita niin taitavasti. Mutta nyt on taas hyvä mahdollisuus jotenkin terävöittää tätä ja antaa niitä mahdollisuuksia monenlaisiin tunteisiin ja niiden säätelyyn. Sitten tämä individualistinen kulttuuri tietenkin korostaa sitä yksilön, jotenkin yksilön tekemistä ja yksilöä kaikessa. Ja se, että me tehdään yhdessä, vaikka Move mittaus on hyvä esimerkki, tehdään yhdessä asioita, niin me pystytään saamaan niin kuin perspektiiviä monenlaiseen tekemiseen ja kehittymiseen, aikajänteisiin. Ja jotenkin sekin on hyvä, että yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen tuo hyvää perspektiiviä omien mahdollisuuksien ja muiden mahdollisuuksien ymmärtämiselle. Ja se on hyvä asia. Luonnollisesti nämä kaikki tulevaisuustaidot liittyy toisiinsa, niin kuin me voidaan nähdä nyt itsetuntemus, vuorovaikutustaidot ja tyytyväisyystaidot. Niissä on ehkä, jos haluaa niputtaa vielä isommalle tasolle sitä, niin kyse empatiataidoista. Meidän maailma monimuotoistuu, yhteydet tulee lisääntymään monestakin syystä. Ja näiden kautta on älyttömän hyvä, että tuntee itseä ja tuntee toista. On empatiataitoa, kykyä niin kuin asettua toisen rooliin, toisen asemaan. Ja myös sitten sitä itsemyötätuntotaitoa, eli itseen suuntautuvaa empatiaa. Ehkä jotenkin se, että meidän aika on ollut pitkään mekanistinen ja individualistinen, niin on rakentanut myös sellaista niin kuin jäykkää ja kapeaa niin kuin vaativuutta ihmisen minuuteen. Ja somen kautta varsinkin lapsille ja nuorille on tullut paljon semmoisia niin kuin täydellisyyden vaikutelmia tai täydellisyyskuvia tai mielikuvia tekemisestä ja ihmisyydestä. Ja nämäkin on niitä syitä, miksi meidän on kauhean tärkeää oppia empatiataitoja. Joustavuus on aina hyvinvoinnin terveyden, mielenterveyden top kolmosessa. Eli se, että ihmisellä on kykyä asiassa kuin asiassa joustaa, että siellä on niitä vapausasteita. Ja tämä on hyvä taito lasten ja nuorten parissa meillä niin muistaa. Me ei itse asiassa varmaan aikuisetkaan aina olla kauhean joustavia, että siinä on itse kullakin silloin opittavaa. Mutta se on taito, jonka voi oppia joka iässä. Ja näitä me voidaan pitää mielessä Moven kanssa. Joustavuus on hyvä ja tarpeellinen taito, joka lisää ja tukee hyvinvointia, tasapainoa tosi olennaisella tavalla. Toivottavasti näistä tulevaisuustaidosta jäi jotain muhintumaan sinne omaan ajatteluun, että mitä ne on ja mitä ne voisi tarkoittaa. Ja kuinka niin kuin Movessa ollaan tukemassa myös sellaisia taitoja, joita jokainen ihminen myös tulevaisuudessa tarvitsee. Mä pikkasen konkretisoin näitä ja itse asiassa palaan ykkösjakson aiheisiin. Silloin mä ehkä katsoin peilaten Movea, että onko Move ahdistava mittaustilanne vai joku tilanne, missä voi oppia. Tai joku tilanne, joka voi tehdä hyvinvoinnille jotain hyvää. Nyt mä katson sitä tulevaisuustaitojen näkökulmasta, eli konkretisoin ja siinä mielessä vähän kertaan sitä, että mitä ykkösjaksolla nostin esiin Movesta niin kuin tämmöisenä psyykkisten taitojen oppimisen mahdollisuutena. Eli lähdetään katsoa jotenkin sitä, että jos meillä opetuksessa ja koulutuksessa kuitenkin ehkä kiireenkin sanelemana meille käy välillä niin, että me jotenkin ollaan aika joko tai ajattelijoita tai toimijoita ja jotenkin ehkä yhden oppiaineen tai yhden tilanteen näkökulmasta katsovia, niin se joustavuus voi olla just sitä, että asioissa on sekä että tehdään monella tavalla ja että se varjoiva tekeminen ja toimiminen on sitä oppimisen tukemista. Juuri se, että me tehdään varjoivasti asioita, esimerkiksi Movessa ennen, aikana ja jälkeen, eli ennen mittaustilannetta, mittaustilanteessa ja sen jälkeen, niin se tuo variaatiota juurikin siihen, miten lapsi tai nuori kokee sen. Ja variaatio rakentaa nimen, se on oppimisen äiti oppimistutkijoiden mukaan siitäkin syystä, että juuri variaatio, monella tavalla tekeminen ja toimiminen rakentaa monipuolisia representaatioita, niin kuin mielikuvia siitä asiasta, opittavasta asiasta tai asiasta ylipäätänsä. Esimerkiksi jos me ajatellaan, että miten kohtelet
tai kohtaat itsesi, kun epäonnistut. Jokainen meistä voisi hetken miettiä, että miten kohtelee tai kohtaa itseensä epäonnistumisen hetkellä. Tai miten lapsi tai nuori kohtelee itseään, kun niin sanotusti epäonnistuu tai kokee jotenkin, että ei suoriutunut oman tasoisesti. Koska mä psykologina olen usein tämän aiheen ja ilmiön äärellä, niin mä tiedän, että aika moni meistä kohtelee huonosti itseään tai vaativasti itseään. Ja itse asiassa juuri tämmöinen tilanne, kun jotenkin niin sanotusti epäonnistuu tai ei ehkä toimittaa suoriudu tavalla, jolla olisi toivonut, juuri sellainen tilanne mahdollistaa itsemyötätuntotaitojen oppimista, muutosmyötätuntotaitojen oppimista. Eli niitä taitoja, että kohteleekin toisella tavalla, onkin myötätuntoinen myös itseään kohtaan. Juuri tämmöinen tilanne tarjoaa mahdollisuuden oppia myötätuntoa itseään kohtaan. Eihän me silloin tarvita myötätuntoa itseämme kohtaan, kun kaikki sujuu huipusti, tai varsinkin jos me niin kuin jotenkin ylitetään itseämme. Silloin me itse asiassa tarvitaan myötäintoa, eli sitä, että toista kohtaan myötäintoa tai itseä kohtaan myötäintoa, eli innostutaan innostumisesta. Sekin on kiva ja hyvä taito. Mutta itsemyötätuntotaito on sitä, että me opitaan ihan taitona aktiivisesti, proaktiivisesti kohtelemaan ja kohtaamaan itseämme myös myötätuntoisesti silloin, kun tulee tilanne, että jotenkin koemme tyytymättömyyttä itseämme kohtaan. Muutosmyötätunto on ehkä perinteisemmin tuolta organisaatiopsykologian puolelta käytetty termi, mutta yhtä lailla ihminen voi itse oppia myös muutosmyötätuntoa. Mä itse käytän tätä elintapamuutosvalmennuksissa paljonkin. Eli se, että opitaan ja havainnoidaan muutokseen liittyvää myötätuntoa, josta on hyötyä sille muutokselle. Ja Move-mittauksissa me voidaan hyvin hyödyntää tätä sillä tavalla, että Movessa on etappeja ja niin kuin katsoa sitä, että miten oma mieli myötätuntoisesti suhtautuu tähän muutoksen matkaan. Esimerkiksi muuttuva keho, muuttuva kunto, muuttuva kehon liikkuvuus tai koordinaatiotaidot tai mikä vaan. Miten lapsi tai nuori suhtautuu tähän muutokseen? Onko siinä mukana myötätuntoa? Ja miten itse asiassa se myötätunto juuri tukee sitä muutosta hyvällä tavalla? Eli jos me ajatellaan Movea vielä tätä psyykkisten taitojen puolelta, niin metataitona se, että me niin kuin ajatellaan ajattelua ja toisaalta elämäntaitona, eli hyvinvoinnin näkökulmasta, niin Movessa mahdollistuu sinne koulun tasolle monenlaisia mahdollisuuksia. Mä itse jossain kohtaa tällä viikolla mun pojalla on ollut ylioppilaskirjoitukset ja on miettinyt matikan kirjoituksia, niin mulle tuli Move mieleen matematiikassa. Jostain syystä mä aloin miettiin Moven mahdollisuuksia kaikkiin oppiaineisiin. Halutessaan koulu voi esimerkiksi jonain vuonna tai jonain syksynä tai vaikka sitten kerran vuodessa aina ottaa läpileikaten kaikkiin oppiaineisiin Moven, mikäli haluaa tuoda sinne sitä, niin kuin vahvistaa sitä ajattelua sen äärellä ja monipuolistaa sitä. Kun mä itse aikoinaan toimin lukiopsykologina ja me havaittiin tietyt mielenterveyden oireet ja häiriöt siinä koulussa, niin me tartuttiin siihen sillä tavalla, että me jalkautettiin sitä ilmiöä oikeastaan, ei nyt ihan kaikkiin oppiaineisiin, käytännössä olisi ollut kyllä mahdollisuus kaikkiin oppiaineisiin se integroida, mutta ei nähty sitä tarpeenmukaiseksi. Mutta me niin kuin vietiin sitä moniin oppiaineisiin, sitä asiaa. Ja musta oli kauhean kiinnostavaa, että me saatiinkin yhtäkkiä mielenterveyden oireista tämmöinen ennaltaehkäisevä työskentely koko koulutasolla. Ja mä ajattelin, että samalla lailla kun meidän aika on kauhean kehotietoinen ja edelleen kyllä individualistinen yksilöä korostava, niin mä ajattelen, että tämmöisessä hyvin kehotietoisessa yksilöä korostavassa ajassa olisi hyödyllistä puhua
niin kuin kehoon liittyvistä asioista ja kehon mittaamisista ja niistä matkoista, mitä muutoksia siellä tapahtuu ja mitä tapahtuu vaikka niin kuin, jotenkin, mitä me nähdään, minkälaisia asioita me nähdään niin kuin koko väestön tasolla tai omalla yksilötasolla. Niitä on helppo integroida vaikka matematiikkaan tai terveystietoon tai tarvittaessa vaikka historiaan, jopa kemiaan. Et se, että me niin kuin voidaan puhua tästä ja itse asiassa kannattaa puhua. Monta kertaa se lähtee meistä aikuisista, että mitä me ajatellaan, että onko parempi olla hiljaa vai onko parempi niin kuin korostaa. Mutta ehkä se just se joko taista sekä ettään ajattelu tasapainon rakentajana tarkoittaa sitä, että me ei olla jo vaan jossain ääripäässä, vaan tuodaan sitä joustavuutta sillä tavalla, että siitä asiasta voidaan puhua monipuolisemmin. Vanhempain illat on älyttömän hyvä mahdollisuus monipuolistaa sitä ajattelua. Että nostaa niin kuin tämmöistä kehotietoisuuden niin kuin hyvät ja haastavat puolet, nostaa niitä esille eri ihmisten kanssa, mutta myös koululla eri oppiaineissa. Ne rakentaa meta-ajattelua, eli ajattelun ajattelua, mutta myös niitä elämäntaitoja, hyvinvointitaitoja, kun me monipuolistetaan sitä ymmärrystä yksilön omista mahdollisuuksista vaikuttaa omaan terveyteen ja hyvinvointiin tai omaan kehoon ja sen niin kuin huolenpitoa. Ne on niitä minäpystyvyyttä vahvistavia taitoja, jotka on olennaisessa roolissa aina hyvinvoinnin alueella. MOVE opettaa meille suorituksen oppimista ja myös niin kuin sitä onnistumisen säätelyä ja siihen kohti menemistä. Eli se on aina myös niin kuin lajitaito ja tukitaito. Ja mun mielestä ne on hyviä niin kuin siinä mielessä niin kuin analogioita niin kuin monenlaisiin asioihin. Et kun ihminen on kertaalleen oppinut niin kuin jonkun taidon jossain lajissa, niin se oppimistutkimuksessa on tämmöinen termi kuin aktiivinen transfer. Se tarkoittaa siis sitä, että sitten kun mä opin tässä toiminnossa tai tässä liikkeessä jonkun asian, niin mä hyödynnän sitä mun oppimisen tapaa, että mikä mua siinä tuki tai vaikeutti, niin mä sitä opittua aktiivisesti siirrän sitten toiseen tilanteeseen taas oman oppimisen eduksi. Ja siinä mielessä on juurikin tämmöinen niin kuin MOVE-mittaustilanne mahdollistaa tämmöistä oppimisen taitoa, aktiivisen transferin taitoa, joka varmasti on siis yksi keskeinen tulevaisuustaito, ja siitä ollaan kyllä puhuttu jo pitkään, että onkin. Eli kertauksena vielä ja ehkä vähän käytännönläheisemmin nämä asiat, eli tämmöinen MOVE-mittaustilanne ja kokonaisuus lapsen ja nuoren elämässä ja siellä koulumaailmassa varmasti valmentaa sitä ajattelua ja sen ajattelun käyttöä ja sanottamista. Ennen kaikkea se antaa hyvän mahdollisuuden monenlaisiin tunteisiin ja niiden säätelyyn. Ja nämäkin on sitä, että ajattelu ja tunteet kannattaa kietoa yhteen, eli sanottaa lapsen ja nuoren kanssa niitä tunteita. Psyykkisessä valmennuksessa yksi ihan niin kuin perustaito, mitä opetellaan, on juurikin omien tunteiden nimeäminen. Se, että opitaan, että okei, että nyt mulla herää tässä tilanteessa tämä tunne, tai tässä vuorovaikutustilanteessa tämä, tai kun mua kisoissa arvioidaan, niin mulla nousee nämä ja nämä tunteet. Ne on lähtökohta sille, että me voidaan ottaa se seuraava askel ja oppia keinoja säätelemään niitä. Ja sen takia näistä kannattaa puhua ihan avoimesti. Meillä herää kauhean erilaisia tunteita niin kuin koulumaailmassa. Koska mä oon siellä toiminut 20 vuotta, niin oon päässyt kuulemaan todella monenlaisia kertomuksia siitä, että miten eri oppiaineissa nousee erilaisia tunteita. Ja jotenkin niin kuin siinähän on kasvatuksen viehätys, että ei ole koskaan samanlaista päivää. Yksi nauttii jostain ihan hirveästi ja yksi pelkää kuollakseen jotain tilannetta. Ja näähän on niitä tilanteita, että jokainen voi oppia itsestään. Jokainen lapsi, jokainen nuori ja jokainen aikuinen sen tilanteen ohjaajana, fasilitoijana. Niin kuin mainitsin aiemmin, että meidän aika on ollut jonkun aikaa monista syistä johtuen hedonistinen, mielihyvää, mun mielestä epäterveellä tavalla korostava, epätasapainoisella korostava. Niin se näkyy myös motivaatiossa, lasten ja nuorten motivaatiossa ja milleniaalitutkimuksessa se näkyy myös
nuorten työelämä motivaatiossa ja sitoutumisessa. Ja se tilanne, kun motivoituu jostain tai sitten joku toinen ei motivoidu jostain tai se näkyy asenteessa, niin ne juuri on niitä tilanteita, joissa me voidaan oppia näitä taitoja. Monta kertaa se, että me niitä irrallaan jostain tilanteesta lähdetään opettamaan, nekin voi olla ihan hyviä pysähtymisiä ja tarkasteluja sen asian äärellä, mutta oppimistutkimuksessa paljon näkyy se ajatus edelleen, että parhaiten me opitaan ne asiat silloin, kun ne on integroituneena siihen asiaan, jota me ollaan oppimassa. Silloin se on niin kuin autenttisin, aidoin ylipäätänsä ja ehkä sen kautta niin kuin ymmärrettävin ja jotenkin vahvinkin kokemuksenkin tasolla on helpompi ymmärtää, minkä takia tai miten säädellä sitä motivaatiota tai asennetta siinä tilanteessa. Silloin, kun me hyväntahtoisesti puhutaan mistä tahansa vaikeista aiheista, ajatuksista, tunteista, asenteista tai motivaation puutteesta, meillä ei ole mitään hätää. Hyväntahtoisuus kietoo aina ihmisen sellaiseen syliin, että asioista on hyvä puhua, koska toinen tietää, että sinä tarkoitat hyvää. Siksi mä aina sanon vuorovaikutuksellisesti koulun mikä tahansa tilanne, on siis millä tahansa tavalla haastava se tilanne, niin hyväntahtoisuus riittää. Hyväntahtoisuus on ihmeellinen ilmiö. No, sitten Move valmentaa tietenkin keskittymistä niin kuin moni koulun tilanne, mutta tässä ehkä sitten eri lailla taas. Se on vähän uudenlainen tilanne, siinä on muita mukana, siinä miettii vähän muita varmasti eri lailla. Ja sitten keho tekee tietenkin keskittymiseen taas oman niin kuin ulottuvuuden. On eri lailla keskittyä luokkatilanteessa vaikka matematiikan tehtävän laskemiseen kuin sitten sillä tavalla, että muut katsoo, kun sä teet jotain kehollasi. Eli siinä on paljon herkemmin tämmöisiä keskittymisen rikkojia juurikin kehotietoisessa, minätietoisessa ajassa. Ja näistäkin kannattaa puhua, koska silloin ne purkaa niitä pois. Että miten esimerkiksi voi oppia tekemään kehollaan asioita sillä tavalla, että menee vaikkapa, mikä se keino voisi olla? Että menee vaikka, pystyy rakentamaan jollain tavalla itselleen jonkun kuplan, missä toimii ja tekee sitä, mitä tekee. Eli on paljon keinoja siihen, että me opitaan tekemään myös haastavissa olosuhteissa tai kehollamme jotain, vaikka joku sitä mittaa tai katsoo tai arvioi. Juuri näissä tilanteissa me niitä itse asiassa opitaan. Ja aiemmin mainitsinkin jo tuosta, että se valmentaa käsityksiä, sitä minäpystyvyyttä, että mä voin kehittyä. Tulee niitä aikajänteitä siitä, että pystyy realistisemmin ja varmasti niin kuin kokonaisvaltaisemmin ymmärtämään omia mahdollisuuksia siinä asiassa. Ja eihän näitä opi muuten kuin sillä, että jotenkin että ne käsitykset tulee näkyviin. Ja tietyllä tavalla arvioinnin tilanne on sellainen aina ihmiselle, ihminen on niin autonominen, se on yksi ihmisen peruspsykologinen tarve, autonomia. Et juuri tämmöinen autonominen tilanne, niin kuin autonominen, siis tarkoitan tilanne, jossa autonomia vähenee, tämmöinen arviointitilanne niin kuin nostaa pintaan sen, että minkälaisia käsityksiä meillä on itsestämme, eli sitä minäpystyvyyttä. Ja siksi se on hyvä. Juuri se rakentaa sitten sen lähtökohdan siihen, kun katsotaan sitä, että minkälaisia mahdollisuuksia ja tulevaisuuksia me voidaan rakentaa tässä asiassa. Eli saadaan sitä lähtötilannetta, käsitystä itsestä siinä tilanteessa enemmän näkyviin. Ja silloinhan se on asia, jolle voidaan tehdä jotain. Jos ei se tule näkyviin, niin silloinhan sitä on paljon vaikeampi muuttaa tai olla tukemassa. Tällä viikolla, kun tätä video nyt kuvataan, niin Suomessa on poikkeuksellinen tämmöinen etäopetuksen tilanne maamme kouluissa. Ja mä oon paljon nähnyt opettajien, eritoten opettajien kommentteja tuolla mediassa ja somessa siitä, että kuinka niin kuin meidän lasten tarvitsisi nyt tarvitsisi olla meta-ajattelua ja tunteensäätelyn taitoa ja motivaatiota taitona, vaativampia keskittymisen taitoja ja vahvaa minäpystyvyyden me-pystyvyyden kokemusta. Ja väistämättä niin kun tätä osuutta miettiessä, niin havaitsin, että meillä on paljon koulustilanteita, joissa me näitä opitaan ihan joka viikko.
Ja sitten ehkä juurikin nämä vähän sit vaativammat, eli silloin kun se menee jotenkin minuuden alueella, niin kun, että joku asia tulee näkyvämmäksi, kuten keho tai laulutaito tai joku muu tämmöisissä ilmiöissä, niin silloin nämä taidot niin kun, tulee ihan erilaiseen rooliin juuri siitä syystä. Se antaa sen erityisen mahdollisuuden oppia näitä. Juuri tämmöiset niin kun, erityistilanteet mahdollistaa erityistaitojen oppimista ja siksi niin kun, ei todellakaan kannattaa välttää, vaan vahvistaa näitä ja monipuolistaa. Ja itse käyttäisin oikein huolella tai kunnolla aina aikaa siihen, että ennen, aikana ja jälkeen on mahdollista tutkailla, että mitä tässä tapahtuu ja mitä me tästä opittiin ennen, aikana ja jälkeen. Vältetään lasten ja nuorten kohdalla ja itse aikuistenkin kohdalla aihetta vertaaminen, koska niin kun huonommuus, kateus, ahdistus on sellaisia asioita, mitä me ajatellaan, että ei nyt ainakaan aktivoida niitä. Ihmisen aivot on rakennettu niin, että se pyrkii aina pois kaaoksesta ja se on siis se on niin kun mielen yksi keskeinen luonteen piirre. Mieli pyrkii pois kaaoksesta, eli pyrkii aina jäsentämään. Ahdistus voi olla siis yksi tämmöinen kaaos, tai mielipaha voi olla tämmöinen kaaos, tai pelko, tai jännitys, tai joku. Mutta mieli pyrkii aina niin, että se menee syklisesti poispäin siitä kaaoksesta. Ja mieli tekee sitä jäsentämällä, ja sitä jäsentämistä ihminen tekee vertaamalla. Ja koska ihmisen voimakkain peruspsykologinen tarve on tarve saada kuulua porukkaan, niin ihminen jatkuvasti vertaa sitä, että miten mä suhtaudun suhteessa noihin muihin ja tykätäänkö musta ja saanko mä kuulua porukkaan edelleen, vaikka mä oon huono tässä. Ja tämä on justiin sitä myötätuntotaidon oppimista ja itsemyötätuntotaidon, muutosmyötätuntotaidon oppimista, että me ymmärretään, että ihminen vertaa. Ja tästä kannattaa puhua, tehdä näkyväksi juuri niitä ajatuksia, tunteita, mielikuvia, uskomuksia. Koska silloin lapsi ja nuori oppii niitä taitoja, että ahaa, mulla on taipumusta ajatella näin. Ja se tarjoaa myös lapselle terveen peilin siihen, että okei, että opettaja ajattelee näin ja mun kaveri ajatteli näin. Saadaan niin kuin monipuolisempia peiliä niille ajatuksille. Jotenka se niin kuin voi normalisoida sitä tai korjata sitä tai hoitaa sitä. Eli juuri mä käytän nyt tarkoituksella tämmöisiä termejä kuin rajat ja rajallisuus. Eli se, kun meidän fyysisyyden tai mielen niin kuin rajat tai rajallisuus tulee jollain tavalla näkyviin, niin ne tarjoaa hyvän mahdollisuuden oppia. Jokainen ihminen on rajallinen. Me ollaan vain rajallisia eri tavoin. Psykofyysis-sosiaalisesti me olemme erilaisia eri tavoin. Jokainen lapsi, jokainen aikuinen. Ja se, että rajallisuudesta ei puhuta, ja se, että rajallisuus, rajat koetaan heikkoudeksi, mikä puolestaan on opittu kokemaan huonommuudeksi, aktivoi meissä sitä pelkoa, että me ei kuuluta enää porukkaan tai mä en ole niin tykättävä. Että se huonommuus aktivoi näitä pelkoja. Mutta että silloin me ihan proaktiivisesti otetaan tämmöinen mittaus-arviointitilanne mahdollisuudeksi oppia omia rajoja, niin se tarjoaa mielettömän hyvän mahdollisuuden itsetuntemukseen. Mulla on ollut nyt 10 vuotta maajoukkueen valmennettavia, pääasiassa yläkouluikäisestä lähtien, mutta säännöllisesti myös alakouluikäisiä ja niin kun, mä en alkuun halunnut ottaa oikeastaan niin kun alle 12-vuotiaita. Mä ajattelin, että meneeköhän kuule nyt kaikkien aika tässä hukkaa. Mutta sitten mä havaitsin itse asiassa, että niin kun alakouluikäiset lapset kykenevät ihan ihmeellisellä tavalla sanottamaan omaan kasvuun ja kehitykseen liittyviä asioita. Silloin kun pikkasen tukee ja tarjoaa siihen niin kun työkaluja sen itsetuntemuksen kehittymiseen, niiden tunnetaitojen tai ajattelutaitojen kehittymiseen.
Ja mä ajattelen, että Movessa niin kuin meillä on mieletön mahdollisuus tervehdyttää ihmisten itsetuntoa, kehokuvaa. Ja se, että me reagoidaan erilaisilla tavoilla, niin sekin tarjoaa mahdollisuuden siihen, että erilaiset mekanismit reagoida tulee näkyviin. Ja mä rohkaisin kyllä aikuisia tässä, että näytetään myös omia ajatuksia ja tunteita siellä oppimisen tilanteissa sen verran kuin luonnolliselta tai hyvältä tuntuu. Mutta just se semmoinen, että se oma inhimillisyys voi ja kannattaa tulla näkyviin niissä tilanteissa. Ja myös se on, niin kuin ne omat rajat niin kehon, mielen kuin ihmissuhteiden alueella, että ne voi tulla näkyviin. Ja silloin se tuo sitä semmoista tasapainoa siihen ihmisyyteen ja myös näkyviin taas kerran yhden ihmisen mekanismin käsitellä näitä tunteita ja niiden säätelyä. Eli näitä asioita juuri mä koen, että Movessa on mahdollista sen, ehkä juuri sen kehollisuuden ja mitattavuuden vuoksi erityisen hyvä oppia. Se niin kuin tarjoaa kautta pakottaa, eli mahdollistaa sen, että juuri se, että siinä niin kuin tulee ne rajat ja rajallisuus näkyviin, niin me voidaan näitä oppia juuri siitä syystä. Tämä on tosi jännä tämä tämmöinen niin kuin kehon tai liikkeen tai niin kuin ihmisen mittaaminen niin kuin liikunnan alueella, että jotenkin se, mikä siihen liittyy tai mitä tunteita se nostaa, kun samanaikaisesti niin kuin lähes kaikki meistä viehättyy ihan superisti, kun me nähdään, kun huippu-urheilija tekee näkyväksi sen, että missä hänen oma rajansa menee. Huippu-urheiluhan on juuri sitä, että urheilija uskaltautuu näyttämään, että tämä on paras, mihin mä pystyn. Ja okei, se on aina parempi kenenkään normaalin ihmisen, mutta se, että hän tekee kuitenkin näkyväkseen, että tämä on parasta, mihin mä pystyn. Ja vaikka se tuntuu jotenkin, että se on vaan niin kuin hienoa ja huippuu, niin itse asiassa se on myös tosi kipeää näyttää parhaansa, koska niin kuin siinä näyttää oman rajallisuutensa. Siinä näyttää, että tämä on se, mihin mä pystyn, mutta samanaikaisesti siinä näyttää, että tämän enempään mä en pysty. Ja tästäkin voi niin kuin huippu-urheilun maailmasta ja tämmöisistä ilmiöistä voi niin kuin puhua. Voi, ja mä luulen, että nuoret yläkouluikäisetkin on tosi kiinnostuneita keskustelemaan tämmöisestä, että mitä se herättää tai mitä ajatellaan niin kuin rajoista, rajallisuudesta ja kilpailusta tällä alueella. Tässä piti olla sellainen hieno animaatio, mutta me ei nyt itse asiassa tänään sitä saatukaan toimimaan. Mutta nyt se tulee kerralla sitten kuvana. Mutta mä kerron, miten tämä animaatio olisi toiminut, niin hahmotatte vähän tätä järjestystä ehkä paremmin, että mistä tätä kannattaa lähteä tarkastelemaan. Jos nyt ajatellaan sitten jotain, mitä voi tarkastella siellä lapsen ja nuoren kanssa sitten tunnetaitojen tai ajatusten alueella, niin on esimerkiksi se, että me perinteisesti ajatellaan, että jostain niin kuin tapahtumasta seuraa aina automaattisesti niin kuin joku tunne tai ajatus. Että on niin kuin Move-mittaus ja sit siitä seuraa ahdistuksen tunne, jos mä nyt kärjistän. Ja itse asiassa ihmisellä se ei ihan menekään näin suoraan. Eli suoraan jostain mittauksesta ei seuraa suoraan joku tunne tai ajatus, vaan siihen ehtii aina väliin toi tulkinta. Ja se on se, mitä me ei ehkä niin kuin hahmoteta, että ne tulkinnat on sitten jokaisella yksilöllisiä. Ne tunteet tai ne tulkinnat muodostuu meidän elämän historian, meidän elämän tilanteen ja meidän persoonan sen minuuden niin kuin kautta ja kietomana. Pettymykset johtuu pääsääntöisesti aina odotuksista, ja sen takia odotuksista kannattaa keskustella. Eli paineet ja pettymykset on vahvassa yhteydessä aina odotuksiin, ja niistä kannattaa puhua. Eli odotukset säätelee pettymyksiä ja painetta siinä tilanteessa. Toisaalta sitten pidemmällä aikavälillä ja kokemuksen karttuessa myös sitten pettymykset ja paineet alkaa vaikuttaa odotuksiin. Eli siinä käy vähän molemmin päin. Ja nämä molemmat, sekä odotukset että pettymykset, on yhteydessä sitten noihin tulkintoihin, mitä lapsi, nuori tai aikuinen tapahtumasta tai tunteesta sitten tulkitsee.
Ja mä sen takia laitoin tämän kuvan tähän, että me ymmärretään, että ihminen ei vaan niinku reagoi jotenkin randomisti, ja me ei voida niinku muuta kuin vaan nimetä vaikka se reaktio. Et sit jos haluaa mennä tunteiden nimeämisestä vähän pidemmälle, niin tässä on niinku ehkä semmoista kehikkoa, mistä saa sanoja tai ilmiöitä sille, että mistä muusta me voidaan keskustella lasten ja nuorten kanssa. Tai varsinkin sitten, jos siellä tulee niitä tilanteita, että jotenkin et itsekin ehkä hämmentää, että mitä ihmettä tässä tapahtui, niin näistä voi ehkä saada kiinni sitä, että mitä se mieli siellä sitten taustalla mietiskelee. Jokainen ihminen on erilainen ja jokainen ihminen on samanlainen. Jokainen ihminen tahtoo olla erilainen ja jokainen ihminen tahtoo olla samanlainen. Tässä on sellaista yhteen kietoutumaa, joka on hyvä jossain kohtaa elämää jäsentää omassa päässä, että mitä tämä tarkoittaa mun ammatissa tai mitä tämä tarkoittaa mun jaksamisessa tai mun työn tilanteissa. Monta kertaa me nähdään lasten ja nuorten kohdalla se jotenkin se puoli siitä, että me puhutaan erityisyydestä. Me ollaan mun mielestä kasvattajina oltu pitkään epätasapainossa siitä, että me on opetettu erityisyyttä, puhuttu erilaisuudesta, erilaisuuden hyväksymisessä ja erityisyydestä. Itse asiassa me ollaan aika usein puhuttu siitä vielä ennen kuin me ollaan puhuttu siitä samuudesta. Ja mä uskon, että ihmisen mielen näkökulmasta ja niin kun tekemisessä itsensä ylittämisen kannalta on tärkeää, että me puhutaan ensin siitä samuudesta, sitä mikä on yhteistä kaikille. Esimerkiksi vaikka, että miltä niin kun mittaamisen tilanteet voi tuntua tai kuinka keho voi olla aika monelle niin kuin jotenkin kauhean yksityinen tai oma asia. Että tavallaan se, että mikä ihmisessä on samuutta. Kaikki jännittää tai pelkää jotain. Kaikki innostuu tai ilahtuu jostain. Eli sitä samuutta, mikä ihmisyydessä on. Sen jälkeen on mielelle paljon niin kuin loogisempaa ja turvallisempaa tarkastella sit sitä, että me ollaan erilaisia. Ja myös halutaan olla erilaisia. Mutta se valtava individualismin paine koko ajan tehdä kaikista vaan erityisiä on kasvatuksellisesti epätasapainoinen ajatus. Ja siitä samuudesta kannattaa ennen kaikkea silloin puhua, kun ollaan niin kuin liikkumisen, kehon ja lasten ja nuorten kanssa tekemisissä. Ja me ollaan itse esimerkkejä ihan joka kerta. Tuossa kuvassa mä olin itse menossa puhumaan 200 mun alan kollegalle, ja mulla ei ollut ajatustakaan, mitä mä sanoin. Mun minäpystyvyys oli nolla. Ja sitten mä olin menossa puhumaan, muistaakseni, niin kuin keskeneräisyydestä. Ja just ennen kuin mä menin sinne tilanteeseen, mä näin siellä pellolla hevosia, tosin huomasin lähempänä, että ne olikin aaseja. Ja jotenkin siinä, kun mä sen aasin kanssa tuijoteltiin toisiamme, niin koin jotain myötätuntoa, jotain semmoista, että mä ajattelin, että mun esimerkki on tärkeä. Ja mä sain siitä ehkä sen pihvin ja punaisen langan siihen koko kokonaisuuteen, mitä mä olin menossa tekemään. Ja mä ajattelin, että me aikuiset ollaan monella tavalla esimerkkejä, paljon enemmän kuin me ehkä ajatellaankaan. Ja niin kuin uskalletaan olla psykofyysis-sosiaalisia kokonaisuuksia, rajallisia sellaisia ja niin kuin kasvussa ja matkalla olevia sellaisia. On kauhean tärkeää, että lapset ja nuoret näkee sitä aikuisen esimerkkiä inhimillisyydestä ja kaikista niistä asioista, tulevaisuustaidoista, joita mä tuossa alussa nostin esille. Kun aikuinen niitä eksplikoi, tekee näkyväksi, niin silloin lapsikin ymmärtää. Niistä tulee jotenkin aitoja silloin. Siksi meidän merkitys on niin olennainen. Halusin tähänkin osuuteen nostaa nämä muutamat ajatukset tänne loppuun. Move on ihan mielettömän monipuolinen tulevaisuustaitojen kasvattaja. Ja varsinkin tässä tilanteessa, missä meillä
on mennyt sekä kehon alueella, mutta myös individualismin ja hedonismin vuoksi vähän epätasapainoon maailmassa ajatukset ihmisyydestä ja riittävyydestä ja myös kasvusta ja matkasta. Niin mä ajattelin, että move paikantaa hyvällä tavalla, että missä mennään nyt ja mihin suuntaan voidaan olla innostamassa niin kuin sitä suuntaa, olla opettamassa niitä tulevaisuustaitoja, jotka niin kuin rakentaa sitä lapsen ja nuoren minäpystyvyyttä, empatiataitoja, kompleksisuustaitoja, eli josta niissä esimerkiksi se oman niin kuin, omien mahdollisuuksien ymmärtäminen on yksi näistä. Move kasvattaa monella tavalla ja niin kuin siitä meidän kannattaa puhua. Ja mä vilpittömästi ajattelen niin, että Move rakastaa. Siinä on kyse siitä, että me aikuisina välitetään ne lasten ja nuorten terveydestä ja hyvinvoinnista. Ja siksi ollaan valmiita menemään myös epämukavuus- tai kokemusalueille kasvattajina näissä tilanteissa. Se ei aina meistä aikuisistakaan tunnu hyvältä, kun me ollaan näissä tilanteissa. Mutta just se on sitä rakkautta ja hyvän tahtoisuutta, että me nimenomaan tuetaan sekä silloin, kun joku menee hyvään suuntaan, ja myös silloin, kun me nähdään, että joku ei oman hyvinvointinsa kannalta mene hyvään suuntaan. Hyvän tahtoinen tahtoo hyvää, ja juuri siksi siinä on nimikkeenä se hyvän tahtoisuus. Ja mä uskon, että hyvän tahtoisuus on turvallista aina. Meidän Suomen koulut on hyviä paikkoja oppia, myös vaativia tulevaisuustaitoja. Meillä on koulutettu hyvä väki, meillä on turvallinen koulu ja oppimisympäristö. Ja missä sen paremmin oppii tämmöisiä tärkeitä taitoja tulevaisuuteen kuin suomalainen koulu. Olkaa rohkeita vaan siellä kaikissa tekemisissä ja myös myötätuntoisia itseänne kohtaan. Kiitos tästä osuudesta. Ollaan olemassa. Moi moi!